Kun olet käynyt sinulle määrätyssä laboratorio- tai kuvantamistutkimuksessa, saat herätteen tuloksen valmistuttua. Heräte tulee ilmoitusasetusten mukaisesti tekstiviestillä tai sähköpostilla. Pääset tarkastelemaan tehtyjä tutkimuksia etusivulta tai valikon kohdasta tutkimustulokset. Voit tarkastella tuloksia joko tapahtumakohtaisesti tai yksittäisinä tuloksina. Lukematon tulos näkyy lihavoituna ja sen kohdalla on sininen täplä. Viitearvoista poikkeava tutkimustulos merkitään punaisella huutomerkki-ikonilla. Saat lisätietoa napsauttamalla haluamaasi riviä. Näytä aiemmat tulokset kohdasta, pääset tarkastelemaan viimeisimpiä tuloksia kuvaajan sekä taulukon avulla. Kun haluat tarkastella tulevia tutkimuksia, valitse valikosta tulevat tutkimukset ja toimenpiteet. Tulevat tutkimukset ja toimenpiteet -osiossa näet kaikki tulevat tutkimukset. Erikoissairaanhoidossa tutkimukselle ehdotettu ajankohta ei ole toivottu ajankohta tutkimuksessa käynnillä. Saat myöhemmin ajanvarauskirjeellä tiedon sinulle tehdyistä ajanvarauksista, ohjeet tutkimuksiin hakeutumisesta sekä valmistautumisesta. Osa tutkimuksista tehdään tiettynä varattuna ajankohtana. Osaan tutkimuksista voit itse hakeutua sinulle sopivana ajankohtana, ja ajanvarauskirjeessä saat tiedon aikaikkunasta, jonka aikana sinun tulisi mennä tutkimukseen. Älä hakeudu tutkimukseen ennen tarkempia ohjeita. Ajanvarauskirjeen löydät kirjeet -osiosta. Jos ammattilainen on määritellyt, että tutkimuksen ajanvaraus on mahdollinen MAISAn kautta, näkyy tutkimuksen yhteydessä aktiivinen vara-aikapainike. Tutkimuksista tulee muistute MAISAn etusivulle. Mikäli muistutteita ei halua, voi ne halutessaan piilottaa kohdasta Piilota aloitussivulta. Mikäli et ole käynyt tutkimuksessa viikkoa ennen tutkimusmääräykselle asetettua määräaikaa, saat siitä ilmoituksen MAISAn etusivulle. Mikäli tulevat tutkimukset ja toimenpiteet -osiossa näkyy vanhoja tutkimuksia tai sinulla on niistä kysyttävää, ole yhteydessä tutkimuksen määränneeseen yksikköön. Vanhat sekä virheellisesti määrätyt tutkimusmääräykset poistetaan yksikön toimesta. Huomioithan, että laboratorio- ja kuvantamistutkimukset, joita ei ole määrätty apotissa, eivät näy MAISAssa.